Täällä on joku muukin mennyt. Arvakkaas, mikä siinä on mennyt. Tässä tuleekin luontoilta. Siellä mun kelkkanikin joku täytyy palata takaisin, katsoa mikä nää oikein oli. 10,5. Se on Mahalaahanu tuossa. Toinen vihje. Ei ole laahannut enää. Tässä kohtaa. Kolmas vihje. Ei ole mäyräkoira. Tässä on laahannut taas. Tuossa on miettinyt kaksi kertaa, että laahaisko vai eikö laahais. Se hänelle nyt kertokaa. Se on ollut pojat ja tytöt. Saukko. Tuossa on sen verran sulaa ollut vielä, että tuo, me voidaan vielä nähdä saukko tässä juokse. Tai sitten me purutaan itse. En ole muuten yksin enää täällä. Sain just seuraa.
jäätyy kelkkakin. Tai menee kyllä liukkaasti. Hieno laite. Kannatti ostaa, kun sai pilkkijakkara hinnalla, sai koko kelkan ja jakkara. Tää pilkkireisu oli tässä. Katsotaan jotakin muuta joskus toista. Vaikka pilkki. Tsemppiä.